startata storin toinen haastattelu täältä Helsingin Foorumin kaupasta, takahuoneesta, B2B Cornerista ja Joosefin kanssa. Moikka. Miten on lähtenyt täällä B2B Cornerissa? Hyvin lähtenyt käyntiin, että parisen viikkoa ollaan ehditty tehdä tätä ja asiakkaita jo tullut käymään ihan hyvin kontaktoitukin niitä. Miten sulla oli taustaa vähän niin kuin käsitin, että sulla oli yritysmyynnistä? Joo, mä oon ollut aikaisemmin tuolla Valvilassa Soho-tiimissä, eli Small Office ja Home Office, eli 0-20 henkisiä yrityksiä, niin kontaktoin mä heidän kanssa sitten ollut vastuutettu asiakkaan. Joo. Miten oliko luonnollinen siirtymä? Oli jo kyllä, että aika lailla samanlaista hommaa. Täällä sitten enemmän pääsee näkemään sitä asiakasta ja saa sitä face-to-face kontaktia. Pystytkö kiteyttämään B2B Cornerin niin kuin ideaa ja punaista lankaa ja lyhyesti? No siis oikeastaan se, mikä tässä on niin kuin ideana, niin on sujuvoittaa yritysasiakkaalle tätä niin kuin käyntiä tämmöisessä somekaupassa, että täältäkin saisi sitä asiantuntevaa palvelua ja yritysasiakkaalle, että hommat hoituisi myös tätä kautta, eikä aina sitten tarvitsisi kontaktoida puhelimitse. Joo, ja siis tämä on tietääkseni nyt toinen Corner, mikä on rakennettu, että Lahden suunnalla taisi aloittaa keväällä jo toinen sitten tuossa, ja Josefone on tässä Foorumissa toista. Poikkeeksi tämä jotenkin normaalista Sonera kaupasta sitten? Et nythän tässä niinku puhutaan, että on yritysasiakkaille enemmänkin, mutta kerroit tuossa aikaisemmin, että on vähän ehkä kokonaisvaltaisempaa sitten, että käydään läpi. Kyllä, eli siis käydään ihan oikeastaan yrityksen liiketoiminnasta lähtien niin läpi, että minkälaiset tarpeet yrityksellä on, ja katsotaan sellaiset ratkaisut, mitkä tukee sitä yrityksen liiketoimintaa ja mistä asiakkaalle on hyötyä. Miten tällä hetkellä sanoit, että sulla on jonkun verran asiakkuuksia tässä, ja onko tämä piipahtanut asiakkaita? Onko se silleen niin eksynyt paikalle? On itse asiassa eksynytkin, että joissakin tilanteissa, missä normaali myyntitilanteessa normaali myyjä ei pysty tekemään kaikkia hommia, niin he saattaa sitten välittää suoraan yritysasiakkaan minulle tuohon Corneriin. Niin, eli suoraan siirtävät sitten siitä. Kyllä. Sehän on ihan näppärä, että siitä pääsee sitten suoraan asioimaan. Että täällä on ihan mukavat tilat siellä sitten kuitenkin hoitaa näitä. Ja varmaan kuitenkin siinä, että jos halutaan sellaista, kuitenkin yritysasiakkaat haluaa sellaista omaa rauhaa ja että katsotaan kuitenkin ne asiat kuntoon, niin siinä mielessä on varmaan ihan hyvä, että on tällainen oma tila yritysasiakkaillekin. Voisitte lähettää jotain terveisiä yritysasiakkaille tässä Helsingin suunnan. Sulla mun tietääkseni on sitten tämä Helsingin ihan lähialue, mikä sulla on alue. Kyllä, eli siis itse tietenkin kontaktoin yritysasiakkaita, eli jossain vaiheessa varmasti on teihinkin päin yhteydessä, mutta tänne vaan tervetuloa piipahtumaan ja sovitaan sitten aika, milloin voidaan käydä näitä palveluita läpi. Oliko siihen jotain tiettyä aikamäärättä, mitä sä oot pitänyt yleensä, että kauan siinä menee suurin piirtein? Meneekö nämä ihan uniikisti siihen? Ihan joo, että semmoinen maksimissaan tunnin verran kannattaa siihen varata aikaa. Joo, että katsoo kuitenkin sitten. Et siinä kuitenkin nykypäivänä, nyt kun puhutaan, että on niin kuin laitteet uudistuu tosi paljon ja tulee uusia mahdollisuuksia eri laitteiden myötä, niin varmaan sekin aika paljon venyttää sitä aikaa sitten siinä, että kun ruvetaan käymään läpi sitä kokonaistarvetta. Joo, se on. Sekin on myös, että vähän minkälaiset tarpeet sillä yrityksellä on, ja jos on paljon henkilökuntaa yrityksellä, niin sen mukaan sitten se aikakin vähän venyttää siinä. Joo. Onko sinulla nimetä mitään sellaista vahvuutta, missä sinä olet kova? Onko sinulla laitetuntemus sun juttu vai mikä on sellainen? No, laitetuntemus tietenkin on ja tämmöisessä kuin pitää olla oikeastaan aina hermoilla noissa. Joo. Et se on kyllä vahvoilla. Joo. Ei muuta kuin onnea ja tsemppiä jatkoa ajatellen, että aika paljon varmasti kuitenkin vielä eteenpäin mentävää ja paljon mahdollisuuksia, että saadaan kaikki yrittäjät messiin ja mukaan. Kiitoksia. Kiitos. No niin, se oli sitten Sonera Story loppujuontoa vaille paketissa. 12 jaksoa. Aloitettiin tuossa marraskuussa ideoimaan tätä projektia ja toteutus tuli sitten tässä keväällä ja huhtikuussa tultiin julki. Haluaisin kiittää kaikkia osallistujia, tosi rohkeita heittäytyjiä löytyy meidän yrityksestä ja tosi monipuolisia työtehtäviä myös. Ja
Pakko sanoa, että oikeastaan näistä kaikista kaupungeista, mitä nyt tässä on käynyt, niin aika vaikea lähteä päättämään, että mikä olisi sellainen oma suosikki. Mutta mä tossa jo vaasalaisille sanoin, että kyllä mä tykkäsin Vaasasta. Kiva rantakaupunki. Mutta ei mitään, kiitoksia. Kiva, kun olitte mukana, seurasitte, tykkäsitte, jaoitte sosiaalisessa mediassa. Kiitoksia kaikille.